No niin, elikkä Jukan kokkikorinen niin jälleen täältä keitetyt perunat ja sitten meillä on täällä uunissa kaslerin possua vähän pikkuusen laitetaan. Ottakaa nyt pikku hetki. Tuosta varmaan näkyy. Taisteluvälineet kuntoon ja ei muuta kuin tämä possu. Ai perkele, että oli kuuma. Ristus vielä. En nyt kauhaa siitä muualle. Heitetään sinne yksi ruokakerma sekaan. Tää on varmaan jotakin emännän höpinöitä, mutta joo, ruokakerma. Tästä tulee hyvä, tiedän. Kokemuksen äänellä tiedän, että tämä on hyvä. Se tänne mukaan. Ottakaa hetki. Tuonne noin. Sekoittuu ruokakerma. Joo. No, tästä videosta varmaan tulee erinomainen. Joo, kyllä varmaan. Mutta ei sillä ole mitään väliä. Kuvakkoon ne, jotka kuvaa ja ammatikseen, mutta minä teen ihan niinku silloin tällöin kun itseä huvittaa. Ja silloin kun kerkiää. Mutta aina silloin tällainen Jukan kokkikorinen niin kyllä löytyy. Pitäis vissiin tehdä oma tuuppikanava sinne. Jossain vaiheessa malttas. Paskaa kamanuosta. Siellä on niin paljon kuin kaiken näköistä videoita ja muutenkin, että siellä keittyy perunat. Täällä tulee joku, en tiedä mikä sarja, jokin sarja. Tässä on meidän hirmuinen koira. Remu. Hirmuinen tappajakoira. Ja tässä on minä itse. Hirmuinen tappaja. Joopa joo. Odotellaan semmonen parikymmentä minuuttia. Ja sitten mä uskon, että meillä on herkku valmis. Otetaan sitä lisää videoa sitten. Moro!